Tämän uuden kastelupiikin avulla voit huolehtia kasveistasi ja kukistasi silloinkin, kun olet itse matkoilla. Sen avulla tyhjät juomapullot saat hyötykäyttöön. Laitteen voit kiinnittää useampiin pulloihin. Kastelijan kärjessä on kaksi pienempientä reikää, joiden kautta vesi valuu suoraan kasvijuuristoon. Kastelumäärää voit säädellä työntämällä laitteen kapean kärkeen paperia. Mitä tiiviimmin paperia on, sitä vähemmän vettä pääsee läpi. Täytä pullo vedellä. Valitse pieni pullo, jos kyseessä on pienempi kasvi. Ja iso pullo, jos kasvi vaatii reilusti vettä. Lisää tarvittaessa kasviravinnetta. Kierrä sen jälkeen kastelupiikki huolellisesti pullon suuaukkoon ja työnnä laite terälehtiä myöten multaan. Voit leikata myös muovipullon pohjan irti, jolloin pulloon voidaan lisätä vettä ilman, että kastelupiikkiä tarvitsee poistaa ruukusta. Kastelupiikki sopii mainiosti riippukasveihin, isoihin ja pieniin ruukkuihin, siis sekä sisä- että ulkokasteluun. Nyt voitkin huoletta lähteä viikonloppumatkalle tai pidemmälle lomalle. Anna kastelupiikin huolehtia kukistasi ja kasveistasi.